Tervehdys! Minä olen Aki Linnanahde. Tervetuloa mun uuden videon pariin. 15-vuotiasta poikaa pakotettiin pitämään paristoja, nimenomaan vuotavia paristoja ja kastanjoita suussaan. Tää tapahtui koulussa. Nyt muutama sana aiheesta koulukiusaaminen. Mä toivon, että sä jaksat katsoa tämän videon loppuun. Ja ihan alkuun, hei, iso kiitos kaikille, jotka on tilannut tän mun kanavan. Reilu puoli vuotta sitten mä aloitin, no niin kuin kaikki YouTube-kanavat, aloitin nollasta. Ja nyt tilanne on se, että noin 15 000 tilaajaa on tällä kanavalla. Mä en tiedä niinku mitä mä voisin sanoa, kun mä niinku jossain vaiheessa ajattelin, että jos 10 000 menee rikki, niin se jotenkin kuulosti jo todella isolta luvulta. Tää on aika vaikea maailma tulla, tänne ei niin vaan käppäillä sisään, sillä mitä joskus aikaisemmin on jossain tehnyt, ei ole täällä mitään merkitystä. Se, että täällä on nyt jo 15 000 tilaajaa, mun katsotuimmalla videolla on 64 000 näyttökertaa, useampi video siellä 50 000 näytössä, se on mielettömän hieno juttu. Ja se kannustaa jatkamaan ja tekemään entistä parempia videoita. Mut ennen kaikkea kiitos, että oot tilannut, katsellut ja kommentoinut. Ihan älytön määrä on tullut positiivista kannustavaa kommenttia. Ja se vaan saa sen fiiliksen, että mä haluun antaa enemmän, mä haluun tehdä parempia videoita. Mä aika usein mietin, että miten tän sais leviämään tän tällaisen positiivisen palautteen antamisen. Kun tässä mun työssä, mä oon aamuradiossa tai sitten teen telkkaria tai nyt vaikka tätä YouTubea. Tässä työssä, okei. Paljon tulee myös kuraa, mutta 10 kertaa enemmän tulee vielä positiivista palautetta, kehuja, selkään taputtelua. Niin kuin nyt vaikka just tästä YouTube-kanavasta tai tuosta Cheek Dokkarista, mikä tuli viime perjantaina telkkarista. Tähän duuniin jotenkin niinku on sisäänrakennettu se, että tällaista työtä tekeviä kehutaan ja kannustetaan. Mutta mä mietin monta kertaa, että miten sen saisi ihan muihinkin duuneihin levitettyä tai sinne kouluihin. Miten vaikka kouluissa voisi antaa enemmän positiivista palautetta ihan vaan vaikka kaverille tai opettajat niille oppilaille? Tässäkin on nimittäin eroja. Miten ne opettajat kohtelee niitä oppilaita, minkälaista palautetta ne antaa? Vaikka et sä välttämättä olisi ihan se 10 oppilas, niin silti jos löytyy jotain syytä antaa positiivista palautetta, kannustavaa palautetta, jossain kouluissa sitä tulee selkeästi helpommin. Ja yhtä lailla harrastukset. Harrastat mitä tahansa, eks niin? Aika usein tulee sitä, että ton voisi tehdä paremmin ja kritiikkiä ja sitä ja tätä. Ja sekin kuuluu asiaan. Kehitystä ei tapahdu, jos ei tule kritiikkiä. Mutta mä väitän, että ehdottomasti valmennuksessa, missä tahansa harrastuksessa, missä tahansa lajissa, on se vaikka viulun soitto tai koripallo, voisi antaa paljon enemmän posia. Kun se tuppaa menemään niin, että se positiivinen kierre lähtee pyörimään ja ruokkii lisää. Sitä paitsi ei se olisi mistään pois. Okei, no sit se kaikkein surullisin juttu on tietenkin tämä. Tää otsikko vetää hiljaiseksi. Eihän tää ole enää kiusaamista. Ei tää ole koulukiusaamista. Tämähän on pahoinpitelyä. Sairasta touhua. Kouluterveyskyselyn mukaan yläkoulussa tapahtuva koulukiusaaminen on vähentynyt. Silti noin 6% 8-9 luokkalaisista kokee viikoittain koulussa kiusaamista. Ja mä mietin, näinköhän se itse asiassa se lukema on vähän suurempi. Ensinnäkin, mikä nyt sitten tulkitaan kiusaamiseksi? Sekin on jo koulukiusaamista, että jotain porukkaa syrjitään tai jotain tyyppiä syrjitään. Ja toisaalta, tuleeko ne kaikki tietoon? Tuleeko kaikki kiusaustapaukset tietoon edes? Mä pahoin pelkään, että se prosentti on isompi. Mutta ainakin virallinen lukema on tää 6%. Ja jos me nyt ollaan ihan rehellisiä realisteja, eihän me tulla ikinä näkemään maailmaa, missä kukaan ei kiusaa ketään. Valitettavasti, tää on fakta. Mutta silti tästä maailmasta voi tehdä paremman paikan. Ja kouluista, päiväkodeista, lapsistahan se homma lähtee liikkeelle. Niitä luonnehäiriöisiä, niitä sanotaan tunnekylmiksi tai niitä oireet sanotaan tunnekylmyyden oireiksi. Niitä on jo tutkitusti yllättävän pienissäkin lapsissa. Mutta tutkimuksen mukaan näitä tunnekylmiä piirteitä omaavia lapsiakin voi auttaa. Ja se apu on nimenomaan tämä kannustava, positiivinen, lasta kunnioittava kasvattaminen. Aika harva kuitenkaan syntyjään on paha. Joo, varmaan sellaisiakin ihmisiä on jossain, mutta yleensä kuitenkin asiat tuppaa menemään jollain tavalla ja niihin asioihin voisi jo puuttua siellä lapsuudessa. Eli just se, mistä mä tuossa alussa sanoin, se positiivinen juttu kiertämään, se auttaa jo todella paljon. Mutta se kaikkein isoin juttu mun mielestä tässä koulukiusaamishommassa on ne perusjampat. Ne, joilla on asema, ne, joilla on
laaja kaveriporukka, ne on hyväksytty johonkin jengiin, jotka hengailee siinä mukana ja jotka vois puuttua siihen, kun tällaista kiusaamista ilmenee, mut ei puutu. Mä olin just sellainen jamppa. Hävettää myöntää. Mä olin just se tyyppi, jolla oikeastaan olisi ollut kaikki kortit kädessä sanoa, että lopetetaan. Tässä ei ole mitään järkeä, toi on ihan hyvä tyyppi, otetaan sen mukaan. Toi ei osaa pelaa futista, mitä sitten? Annetaan olla, se on varmaan jossain muussa asiassa hyvä. Mä olisin voinut tehdä tän, mut mä en tehnyt. Ne kaikkein kovimmat tyypit siellä koulun pihalla on just niitä mimmejä ja kundeja, jotka uskaltaa nousta siitä jostain joukosta esiin ja sanoa, että tää loppuu tähän. Ja sit toinen tärkeä asia. Myös meidän vanhempien pitää katsoa peiliin. Mä tiedän paljon sellaisia tarinoita tuolta koulumaailmasta, että opettajalta tulee vanhemmille se tieto, että teidän lasta nyt epäillään tällaisesta koulukiusausjutusta. Ja tosi usein, ei aina, mutta todella usein vanhemmat suhtautuu siihen silleen, että ei meidän Neija tee sellaista. Kyllä Petteri on ihan hyvä poika, ei hän sellaiseen syyllisty. Eli me vanhemmat ei olla valmiita käsittelemään niiden meidän lasten kanssa niitä asioita. Esimerkin voima, hei. Siitähän se kaikki lähtee. Millaista esimerkkiä mä näytän mun lapselle, miten mä suhtaudun niihin tilanteisiin? Jos mä olen välinpitämätön vanhempana tällaista asiaa kohtaa, niin miten se lapsi voi oppia sen, että kiusaaminen on väärin? Tällaista ei saa tehdä. No sori, tää meni nyt vähän paasaamiseksi. Mä otan vielä yhden asian tässä esiin. Kun koulut alkoi muutama viikko sitten, niin hei, kaikki mediat oli täynnä siitä, että ajetaan varovasti koulujen lähellä. Sosiaalisessa mediassa me aikuiset jaettiin niitä tunteikkaita kirjoituksia, kuinka nyt ne kulkee ne reput selässä, ne pienet siellä koulutiellä. Muistakaa olla varovasti koulujen lähellä. Mitäs nyt? Syyskuu. Ne pienet koululaiset on taas ensi viikolla siellä koulutiellä. Näkyykö se tuolla liikenteessä? Kirjoittaako media? Onko somessa niitä juttuja? Ei enää. Tääkin on joku semmonen ihmeellinen juttu, että se nostetaan esiin, kun ne koulut alkaa ja sit saa jotain sellaista oman arvon tunnetta ja kohotusta, että nyt minä olen tehnyt oman asiani, kun kirjoitan tämän yhden somepäivityksen. Se on tosi jees, ei siinä ole mitään pahaa siinä somepäivityksessä. Mutta mikä olisi olennaista tässäkin? Esimerkki. Tee niin kuin puhut. Älä aja päin punaisia. Älä aja ylinopeutta. Ole vielä ekstra varovainen liikenteessä siellä koulujen lähellä. Tästähän tässä on kysymys. Tämmöstä tällä kertaa. Kiitos, jos jaksoit katsoa tämän videon loppuun. Pistä peukkua pystyyn, jos oot samaa mieltä, ja heitä ihmeessä omia kommentteja. Keskustelu käyntiin jälleen kerran. Mä haluan toivottaa tässä kohtaa kaikille oikein hyvää viikonloppua ja arvaa mitä. Kyllä, ensi viikolla taas pesee uutta videota. Moi!